No se on morjesta. Hei, me ollaan Lumin kanssa Patvinsuon kansallispuistossa. Meillä olisi tarkoitus tehdä sellainen 1-2 yön reissu näissä maisemissa. Ajatuksena olisi tosiaan tehdä sellainen ympyräreitti. Eli tosiaan me lähdettiin tänään aamulla tuosta Kurkilahden pysäköintialueelta. Ja ollaan nyt semmoinen tunteroinen kävelty tätä Suomun järveä pitkin. Ja olisi sitten tästä tarkoitus nyt seuraavaksi suunnata tuonne Suomun joen alkupäähän. Siitä sitten laittaa backraft vesille ja meloa sitten Suomun joki alas aina tuonne Koiterejärvelle asti. Siitä sitten taas rantautua ja sitten kävellä takaisin sinne alkupisteeseen. No niin, hei, me tultiin aika läheltä tätä Suomunjoen suuta. Se pitäisi olla tuolla päin about 100 metriä. Pikkasen laitetaan tässä ruokaa ensin ja otetaan vähän lepoa. Ja sitten lähdetään melomaan. No niin, päästiin vihdoin ja viimein liikkeelle. Lumi halusi käydä ennen kuin lähdettiin liikkeelle, niin välttämättä uimassa tossa, niin se on jo valmiiksi sopivan märkä tähän hommaan, niin ei ainakaan tarvitse varoa, että roiskii vettä sen päälle. Melko tuon joen alussa tulee jo tollanen pieni patokohta. Siihen ei varmaan ole kuin joku 200 metriä, niin meidän pitää se kiertää. Ja sen jälkeen vissiin tulee pientä koskea, mutta sekin on varmaan Lumin kanssa kierretään. Ei välttämättä hirveästi uskalla Lumin kanssa mihinkään kosken tapaiseen mennä. Ellei se tosi pieni, kun nipa tai vastaava, niin ehkä siinä. Jos siinä on vähänkään enemmän koskimaisuutta, niin en ehkä viitti lähteä sitä laskemaan. Tämä Suomenjoki on myös tällainen majava joki, samalla tavalla kuin se Haukkajoki, jossa viime videossa oli, niin tossakin takana näkyy majavan pato, ja tuossa oli ihan pieni semmonen todennäköisesti majavan tekemä pikku pato tuossa vähän aikaisemmin. Olisi kiva kyllä, että näkisi taas majava ihan livenä vaikka tällaisissa jokiolosuhteissa. Tää näyttää olevan kaatuneita koko ajan, tai varmaan majavan tekosia. Täällä tulee näitä vastaan, ainakin tässä alussa tuli jo. Taitaa olla 3. tässä aika pienen matkan sisällä tommonen kaatunut melko iso puu. Onneksi niistä on vielä päässyt aika kivasti ohi. Et siinä on ehkä pieni rako ollut, josta on pystynyt uikkelehtiin läpi. Joo, siinä oli tosiaan se pato. Siitä ei tosiaan olisi ihan kajakilla tai backraftilla päässyt. Ja tuosta nyt periaatteessa olisi pystynyt ehkä ton kosken, mikä sen jälkeen tuli melomaan, mutta sitten tuosta oli vähän hankala päästä tuohon joelle. Tuossa on sen verran kiviä tuossa joen vieressä, että parempi vaan, että kävellään tonne vähän kauemmas ja isketään siitä sitten backrafti uudestaan vesille. No niin, nyt voi taas matka jatkua. Ei pitäisi tulla enempää tollasia tiedossa olevia pysähdyksiä. Se on tietysti eri juttu, jos tulee tollasia kaatuneita puita, mitkä sitten pitää tarvittaessa ohittaa, mutta toivotaan, että ei ainakaan hirveästi tulisi
sellaisia paikkoja, että joutuu sitten maitse ohittamaan. Nyt tuli ensimmäinen vähän tuonne haastavampi paikka. Tässä on pari kaatunutta puuta. Toinen on sen verran korkealla tässä pinnan yläpuolella, että tosta ei oikein pääse ainakaan kovin helposti yli. Mietin, jos mä itse tosta yrittäisin nostaa. Mä nousisin tuohon toisen puurungon päälle ja yrittäisin nostaa meidät tosta yli. Pelkään vaan, että mä tipun veteen tai lumi yrittää hypätä pois myös kajakista. Sehän kävi helposti. Se on sen verran vaivaa aina ottaa toi edessä oleva kassi tuosta pois ja nostaa kaikki kamat ja laittaa uudestaan ne sinne, niin siinä menee huomattavasti enemmän aikaa kuin tuossa äskeisessä ylityksessä. Että yleensä se on paljon kivuttomampi yleensä, jos se vaan jotenkin pääsee ylittämään tommosen esteen. Varsinkin lumin kanssa, niin siinä on aina pikkusen ekstra säätöä. Pikkasen säätöä tosiaan, kun se aina siinä pikkasen tahtoo olla aina edessä, kun siirtelee kamoja ja nostaa backraftia ja niin edespäin. Ja onneksi tosta pääsi tuolta suht mukavasti ohi. No sieltä näköjään tuleekin sitten seuraava vastaavanlainen paikka. Siitä päästiin onneksi vähän helpommin yli. No niin, nyt tuli semmonen este, että tästä ei enää samalla taktiikalla pääse. Voin näyttää. Tämä on ihan hillitön puu kaatunut tähän joelle. Tässä on oikeastaan 2 puuta. Toinen on tuossa alla. Ja toinen on tuossa isompi vielä tuossa päällä. Tää on niinku pakko ohittaa jostain. Varmaan tosta oikealta puolelta. Ehkä tosta pääsee tosta muun juurakon välistä. Katsotaan miten me mahdutaan. Tai mahdutaanko tästä välistä. Noniin, tästä päästään. Joo, ei tarvitse mennä 100 metriä eteenpäin, niin seuraava kaatunut puu tuossa joella näkyy tuossa taustalla. Tuossa on aika makea tuossa mun edessä, niin tässä on paljon majavan kaatamia puita. Koivu, mikä on se on niinku, näyttää siltä, että siinä ei paljon tarvitsisi vielä syyä, että se kaatuisi. Mä ehkä näet, että mä yritän kääntää tästä tuossa taustalla näkyy tuollainen yksi koivu, joka on aika hyvin syöty. Et ei siinä tosiaan paljon ole, että se kaatuisi. Mut joo, tässä on tosiaan seuraava este. Mä en tiedä, tästä ei kyllä mitenkään taas pääse yli. Tää on yllättävän syvä tää joki, niin jos mä menen tuolla niin tipahti veteen, niin tää on yllättävän syvä tää joki, niin jos mä menen seisomaan tohon, niin mä en tiedä
Varmaan mulla ulottuisi jalat pohjaan, mutta on se varmaan aika syvällä tuolla vedessä. Mutta ja mä koitan vaan tuosta rannan kautta. Joo, tästä Melonasta alkaa tulla tänne Via Dolorosa. Tästä tulee jatkuvasti näitä kaatuneita puita, mistä ei vaan läpi pääse, vaan pitää kiertää tai alittaa jotenkin pikkasen kikkailemalla. Sinänsä on ihan mukava, että tulee tuollaista pikku haastetta matkaan, että et vähän pysyy hereillä ikään kuin tässä reissun aikana, mutta sitten kun niitä tulee ihan jatkuvasti, niin se alkaa vähän käymään vaivan loiseksi. No niin, sain sitä mennä joku 300-400 metriä, niin tuli seuraava kunnon este. Tästä onneksi pääsee ainakin helposti rantautumaan tähän ennen tätä paikkaa. Eli täällä on roudaa kaikki kamat yli. Tai ohitse oikeastaan, ei ehkä yli kuitenkaan. Joo, otettiin pikkasen breikkiä tässä kun tuossa oli taas yllätys pari kaatunutta puuta tuossa joella, niin me ajatteltiin, että ehkä hyvä pitää pieni breikkiä. Näkyy se teki lumille ainakin terää, kun se simahti melkein saman tien, kun päästiin tähän maitse, niin se pisti kerälle ja alkoi ottaa sikeitä. Tää Suomujoki on ihan niinku älyttömän mutkainen. Tässä tulee jatkuvasti mutkaa toisensa perään. Ja tässä saa koko ajan olla aktiivisesti melomassa, koska jos sitä ei tee, niin on tosi nopeasti tuossa Pientaren puolella tai sitten näissä puissa, mitä tähän jokeen on kaatunut tosi paljon. Ja mun mielestä on tosi kiva, että tää on näin mutkainen, koska se tekee tästä joesta siinä mielessä tosi mielenkiintoisen ja just joutuu koko ajan vähän niinku ohjaamaan tässä ja pysyy tavallaan homma niin kuin aktiivisena ja juurikin niin kuin kiinnostavana, kun joutuu vähän väistelemään ja tekemään käännöksiä jatkuvalla syötöllä. Me ollaan tässä jo vähän etsiskelemässä yöpymispaikkaa. Tuonne Koiterejärvellekään ei enää ihan hirveän pitkästä ole, että vähän tässä fiiliksen mukaan, että jos löytyy joku hyvä paikka tästä joelta, niin varmaan pysähdytään siihen, mutta jos ei löydy, niin sitten ehkä mennään sinne Koiterejärven rannalle. Eiköhän sieltä löydy vähintään sitten joku hyvä paikka. Joo, me tosiaan päästiin sinne järvelle. Siitä pikkasen sitten vielä melottiin eteenpäin ja löydettiin tämmöinen pieni saari, johon nyt sitten jäädään yöksi. Pikkasen tuossa vielä tehtiin iltapalaa, tein itselleni kesadillat ja lumille sitten paistelin muutamat nakit. Lumi tuolla on jo jonkun aikaa vedellyt sikeitä tuolla teltan sisällä, niin meikäläinen varmaan liittyy sitten lumin seuraan.
No niin, huomenta. Yö on takana ja tähän oli tosiaan Lumin ensimmäinen yö teltassa, joka meni tosi mukavasti. Aluksi vähän siinä kuunteli metsän ääniä, mutta sitten aika hyvin rauhoittui nukkumaan. Varmaan osittain johtui siitä, että oli kuitenkin aika rankka päivä varmaan Lumille tuo eilinen. Kun normaalisti kuitenkin sitten kotosalla nukkuu päivisin, mutta nyt ei sitten hirveästi päässyt ottamaan sitten tirsoja tuossa päivän aikana. Niin ei ole ihme, että on vähän sitten univelkaa eilisestä. Ja Lumihan on tosiaan valkoinen paimenkoira, 1-vuotias, melko semmoinen itsepäinen luonne. Me ollaan Lumin kanssa reenattu tuossa keväällä, kun mä sain ton Packraftin, niin Packraftissa olemista. Aloitettiin ihan siitä, että täytin Packraftin olohuoneeseen ja kävin itse istumaan omalle paikalle ja pyysin Lumin siihen mun eteen ja aloin sitten syöttämään sille herkkuja, jotta se sitten mahdollisimman hyvin tottuisi siihen Packraftin kyydissä olemiseen ja että se tuntuisi sitten mukavalta asialta Lumille. Ja sitten käytiin ennen tätä reissua muutamia kertoja melomassa tuossa Helsingin edustalla. Ja nyt tää melontapätkä, mitä me tehtiin, niin sehän menikin tosi mukavasti. Lumi pysyi kyydissä, ei hypännyt pois kesken matkaa ja jakso ainakin melko hyvin odottaa. Aina lupaa hypätä pois Packraftin kyydistä, kun me rantauduttiin. Et siinä mielessä tosi onnistunut reissu. Ja tänään meillä on sitten vielä pieni melontamatka tuonne mantereen puolelle ja siitä sitten 6-8 kilsaa kävelyä sinne Kurkilahden pysäköintialueelle, josta me tämä reissu aloitettiin ja tämä reissu myös sitten päätetään. No niin, me tosiaan tultiin Packraftilla tuohon Majaniemen laavulle, joka on siinä Koiterejärven rannalla. Ja ollaan nyt kävelty sellainen suunnilleen 4 kilometriä. Ja ollaan nyt Teretin laavulla. Tässä on tosiaan laavupaikka, jossa on notski, jonkunlainen kaivo. Tuolla on puuliiteri ja sitten tuolla näyttää olevan myös puusee taustalla. Ja sitten tosta 100 metriä vielä eteenpäin, pohjoiseen päin, niin siinä on tämmöinen näköalapaikka, josta näkee varmaan kivasti sitten tämän suomaiseman. Ja tosiaan Patvinsuo on kyllä nimensä mukaisesti kyllä soinen paikka. Tosiaan tuossa mun taustalla on tämmöinen ihan järkyttävän kokoinen suoalue, joka jatkuu tonne niin kuin pohjoiseen päin varmaan useita kilometrejä ainakin. Tästä on enää semmoinen reilu 2 kilsaa tuohon alkupisteeseen, josta lähettiin, eli sen puolesta alkaa reissu olla aika lailla taputeltu. Mä laitan tähän loppuun vielä pikkasta yhteenvetoa tästä reissusta, niin näette vähän statseja, että minkälainen reissu tää on ollut. Mutta ei siinä. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!